Haha. Saisko sitä sulhasta muuta onnitella jo näin etukäteen? Siitä vaan. Mutta missähän se Seppo oikein viipyy? No kun en tiedä. Kai se sieltä tulee. Mutta siskos näyttää ainakin jo tulleen. Kari, ootpas sä komeena. Äidiltä terveisiä. Kiitos, kiitos. Jaha, sitä purjehditaan sitten avioliiton satamaan. No näin tehdään. Terve poitsu. Kun surisee. Et oo sattumaisin faijasta kuullut mitään. Siis, eiks tää oo sun hääpäivä? Kai sun pitää tietää, missä oma isä on. Tässä on ollut pientä kränää. Kränää? Siis nyt on sun hääpäivä. Sanot, että sulla on ollut isän kanssa jotain kränää. Miksi te ette voi tämmöisenä päivänä olla sovussa? Faija piti saattaa Noora alttarille. En vaan sitten tiedä, että tuleeko se. Just. Mitä se Noora tästä tykkää? Ei se tiedä vielä. Anteeksi, mutta mä en halua tunkeilla, mutta ootteko te... No joo, kyllä sä oot tiedettä meidän jutun jo pidemmän aikaa. Oi, kun ihana uutinen. Ootteko te kauan ollut sillä? Ollaan me tässä jonkun aikaa toisemme katseltu sillä silmällä. Anteeksi. Tässä herää sama kysymys teidän suhteen. No, kyllä me tosiaan seurustellaan. Oho. Meillä on Paulan kanssa avioero vireillä. Vaikka Tanjalla ei ole mitään sen asian kanssa tekemistä. Ajaa. No mutta onneksi olkoon teille. Kiitos. Kiitos. Tosi hieno juttu. Kiitti. No eikö me pitäisi jo mennä? Noniin, se on Seppo. Kelpaako? Noora sanoo, on kaunein morsian. Hei, mitä sä vielä tänne tulla? Kai mä nyt mun kaunista morsiinta saan katella. Wow. Missä Seppo on? Menkää Teo. Ne tulee ihan just perässä. No? Tässä on nyt semmonen juttu, että Niin? Seppo ei halua tulla. Miksi? No, Koska sä et antanut kutsua Helenaa. Ellei me joudun kävelemään sinne alttarille yksin. Mitä sä voit? Ihan hyvin. Ei mitään hätää. Eikä kohta päästä aloittelemaan. Hei, apua, mun täytyy laittaa puhelin äänettämään. Se on sairaalasta. Vasta äkkiä. Juuleautio? Ai nyt hetikö? Selvä, nähdään. Mulla on löytynyt luovuttaja. Voi Julia. Mun täytyy lähteä nyt heti. No kai me nyt sit mennään. Mä tuun mukaan. Voitko sä kertoa Nooralle? Totta kai. Se tulee oikeesti menee ihan hyvin. Toivotaan. Ajattelet sä tahallas pilata meidän häät? no et nyt suurentelis tätä. Kyllähän se sinne alttarille yksinkin pääset. Ei kuule siitä ole kyse, vaan siitä, että jonkun kuuluu saattaa morsian alttarille. Mä yritin vielä houkutella Seppoa tänä aamuna, mutta kun se ei vastaa edes viesteihin. No sanoit sä sille, että Helena on tervetullut? No en. Nyt mennään yhdessä sinne alttarille ja sillä siisti. Hetkinen. Jos sä kerran tekstasit Sepolle tänä aamuna, se kieltäytyi jo eilen. Et viittinyt sitten aikaisemmin sanoa. Ajattelin, että viime hetken paljastuksella pilaat vielä paremmin mun fiiliksen. Ei nyt viititä enää jauhaa tästä. Sitä paitsi itse sä pilaat fiiliksen tuolla inttämisellä. Ai tää on nyt niinku mun vika, niinkö? Aivan sama. Mä menen nyt. Tuu perässä jos huvittaa. No en tiedä, huvittaako enää! Ai! Ah! Ah! Ah!
morsianta jännittää, kun ei näy, ei kuulu. Se on ihan normaalia. Tämä on teille molemmille tärkeä päivä. Juula lähti Joonatan ja Tanjan kanssa sairaalaan. Silloin on löytynyt munuaine. Vai niin, no sehän kiva. Sääli vaan, että ne voinut jäädä häihin. No en tiedä, onko se niin sääli. No miten niin? No, kuten huomaat, niin yksihän mä tässä seison. Missä Noora on? Tuollahan se murrettaa huoneessa. Hyvin alkoi tämäkin avioliitto. Emäntä nöyryttää oikein olan takaa heti kättelyssä. Minkä takia sä alat riitelee Nooran kanssa teidän hääpäivänä? Ei sillä ole merkitystä. Näyttäisi olevan, kun morsianta ei näy eikä kuulu. Noora haluaa vaan, että mä kärvistelen tässä. Kyllä se sieltä tulee, kun on aikansa kiukutellut. Odotellaan vielä hetki. Siellä on ilmeisesti morsiamella meikkiviritykset vielä kesken. Pitäisikö mennä kattoo? Ei kai Noora voi jättää kokonaan tulematta. No tuskin. Olishan Seppo tullut sanomaan. Kun ei Seppo ole täällä. Miksei? Sähän sanoit, että se tulee. Mä oon vähän myöhässä. Pääasia, että tulit. Siellä Noora odottaa. Mene vaan hakemaan. Sitä vartenhan täällä ollaan. Noora! Seppo täällä. Noora. Noora. Vauvat! Mitä mun vauvalle tapahtuu? Ai! No missä ne nyt kuppaa? Kyllä ne kohta tulee. Ei siltä vaikuta. Niin kuin sä sanoit, niin Noora varmaan korjailee meikkiä. Tai sitten silloin tulee jotain ongelmia puvun kanssa. Naiset, niin tyypillistä. Auttakaa! Soittakaa ambulanssi! Nopeesti! Mikä tässä oikein kestää? Miksi ne päästä mua tonne tai tuu edes kertomaan, mitä siellä tapahtuu? Jos ei ne vielä tiedä edes itse. Omaiset pidetään pimennossa viimeiseen saakka. Ties mitkä puoskarit siellä Nooraa hoitaa. Hei, ne on ihan varmasti ammattilaisia, mutta ei omaisia anneta huolestuttamaan kesken tutkimusten. Rauhoittuisit nyt. No enkä rauhoitu ennen kuin ne päästään mut Nooran luo. Voiko tää johtua sitten riidasta? Mistä riidasta? Kari ja Noora riiteli ennen häitä susta. Pitikö sitä vanhaa asian jankuttaa? Hei, se mitä Nooralle kävi ei johdu mistään riidasta. Kari, onhan toi sun ja isän vääntö typerä. Elina on ihan oikeassa. Nyt keskitytään Norraan ja unohdetaan riidat. Ja eiköhän se vielä ole sanottu, että kysymys on keskenmenosta. Mistä sitten? Me ollaan menetetty meidän kaksoset. Se on mun syy. Mä en tiedä, mitä mun pitäisi sanoa. Ei sun tarvitse sanoa mitään. Se oli mun syy. Eikä. Olipas mä olin niin lapsellinen. Mä en ole tätä itselleni ikinä anteeksi. Älä sano noin. Miten sä voit? Ja Se toinen oli niin pieni. Siitä tuli enkelivauva. entä se toinen? Se voi hyvin. Elina lähetti sulle terveisiä. Kiitos. Kiva, kun ne Tuomonkaan pystyy jäämään vähäksi aikaa. Niin oli. Sulla on kiva sisko. Pistää tuulemaan. No, sä nyt tykkäät kaikista. Lellusta ja Mirosta ja jopa Helenasta. Eikö se ole aika hyvä piirre ihmisessä?
On. Hyvä vastapainoa meikäläiselle, joka ei oikein tykkää kenestäkään. Ai et edes minusta. No susta mä nyt tykkään aina ja ihan kaikkisesti. Ai, sattuu. Ai, pyydä joku tänne äkkiä. Ai.